tämmönen tästä tuli. But then today the next thing it's to drive out some lumber for the place where we're going to build this lean-to shelter. So soon we start to make a load. So this is of course lumber from own forest. I cut the trees in the forest and bring them home and saw them here with my Woodland Mills 130. Very nice saw. You can use it alone. Hi everyone, I'm here by the sawmill again. I cut down a few more trees from the forest and now I'm going to mill some lumber what I need for our new lean-to shelter. I need some more boards there.
this is nice thing. Now I put them to dry. So, this is the last board for today and last board for the summer, I think. I don't need more now. I have other projects, so I don't need to sew more, but this is nice thing. Okay. I'm making the frame here for the lean-to shelter. Today I have put in these here in the middle and then these in the corners for to make it to stay in the square. It's 2 meter by 220, so it's big enough. 3 people can easily sleep here and sit and barbecue a sausage, of course. Hi again, everyone. We are again here by the lean-to shelter what I made, or tried to make. Today I'm working with the floor here, where you then sit and lie on. Still a few boards and then the floor, it's okay. This is the best tool in the world, especially when you work alone. Oh, and this is of course own land and board from the own forest, so with the own sawmill, so everything is homemade.
It's ready. The floor, it's ready. That was the last nail. So far. Good. Howdy! Tämmönen tästä tuli. No niin, tässä Kari on nytten Sipoosta tullut auttamaan minua tässä laavun teossa. Ja kiitoksia Karille. Meni yhteistyö tosi hyvin. Joo. Mutta hei, ennen kuin otetaan irti, niin vedetään kiinni tämä tähän. Ja se on paikalla. Vai mitä? Niin. Joo. Niin. Tähän oli semmoinen 12 sentti, 2 sentti. Joo, ei. Me kokeilla. Kokeillaan. Nosta se paikka. Otetaan tuo toinen pääty vielä. Rossormia ja päätä.
Ja pitää ottaa pikkasen siitä. Merkkaappa ne kohdat siitä alta. Niin. Otetaan se alas. Nyt se ruuvataan. Tää on suora ja hyvä tämä tulee. Tämä tulee tälle reunalle. Eikö me tehdään se voi näin? Siinä. Joo, siinä. Entä rakennusmestari? Tämä on justiin. Mutta tuossa vähän pidemmälle. Kylläkin. Saha on sitten semmonen keppi, että kuinka pitkälle sä haluat, niin passataan sen kepillä ne kaikki sitten. Meidän täytyy ensin laittaa tuo yksi kiinni. Niin. Sitten otetaan ristimitta ja toinen laitetaan kiinni sen mukaan. Ja sitten nämä välit. Sitten voi tehdä sitten semmoinen. Tuossa koko pussillinen, kato tänne. Kaskia. Niitä menee vielä monta. Ja ota kulmapaloja. Se on tästä. Joka joku, se kannattaa säästää toisen puolen. Juuri. No mikä se oli? Mikä tämä? Hyvinkö sujuu? Hienosti menee. Tässä vaiheessa on tää laavu nyt, eli tänään ollaan saatu katto päälle, huopa päälle ja yksi seinä laudutettu jo ensimmäinen kierros. Hyvältä näyttää. Onneksi on tuo rakennusmestari Kari mukana, niin nämä hommat menee mukavasti.
katu, oletko sä siellä? Pärkkule ei huomannut ollenkaan. Hiippaili. Täällä on naapuri tullut. Onko ämpäri täys? On. No, no niin. Siinä oli vielä hyvin sitten. Joo, ihan hyvin. Tähän näyttää jo melko valmista. Sorsastuspaikalle. Tänään alkaa linnustus, vesilinnustus, eli sorsanmetsästys. Tämmöiseltä näyttää täältä. Siinä mulla on frogi, millä mä haen sit linnun. Ai si- joo. Joo. Se on hyvä. Siinä on semmoinen iso aukko. Joo. Tuo vaan tonne ja hyppää sinne. Ja joo. Meillä on hakenut. Kun ei ole koiraa. Joo. Helppo mennä. Joo. Ja se on tosi vakaa ja hyvä. Että se on. Se on vähän niin kuin työkalu siinä. No, on, on. Mm. Joo. Ai sä tämän mallikin tehnyt. Korkea. Joo, tämän korkea. Se on aina keistä. Hieno. Siinä on siis polttopuuta. Tämä me perintössä tehtiin. Joo. Me, onko tässä niinku pintalauta toimipäin vai? Ei, se on, ei, se on tavallinen lauta. Se on tavallinen. Tää on tavallinen. Tää on tavallinen. Tää on tavallinen. Se on vaan, jotta se nami joutuu tänne. On hieno. Oli hyvä, kun me tehtiin tää katto, kato Karin kanssa. Ensi tolpa pystyy runkoon siihen. Sitten laitettiin tämä kattotuoli ja mä mittasin, että näin mä sen haluan. Ja laitettiin kiinni. Ja sitten me laitettiin tuo toinen. Ja joo. Mä otin mitan vaan ja sitten me otettiin ristimittaa. Aha, joo. Niin, heitti 2 milliä. Oho. Niin, mä et, se on hyvä. Ja sit se vedettiin kiinni. Ja sit me vedettiin lauta tähän ja loput. No, niin. Sitten ruvettiin laudottaa täältä päin, kato. Ensin nämä ja sit tonne. Niin, ja pohja. Pikkuhiljaa mentiin ylöspäin. Sit kun oltiin puolessa, että nyt täytyy varmaan ottaa mitta tuonne, että niin. Pysyykö tää suorassa ja lähtee. Heitti milliä. Ja sitten nyt on liian tää. Täällä on luksusta. Toimitko tuolle tosiaan? Oi, oi. No täällä on. Kato, mä just ajattelin, joku tämmöinen pitkä mies joskus tulee kaveriksi, se voi seistä täällä, ettei koko ajan pää kolisi. Joo. Uskotko, että runko riittää, ettei tarvi lapioida lumia? Niin, runko on joo, hieno. Kyllä riittää, kyllä niin. Ja se on vielä, se on 1,5 tuumaa tuo lankku. Ja sama lattiassa. Joo. Joo. Eli hienoa lattia. Eli tätä 2.